maantialle, se tullaan päätielle ja sitten mennään. Se menee, tää menee kyllä tonne. Jos mentäis mäkialle. Mut ei se mitään. Niin mitä, mitä mäkialas? Toi mäkialle. Toi, mihin toi auto menee. Niin tonne eihän mä kato ku... Käännytään vasemmalle niinku tästä. Oh no, he can just turn left there. Nyt kun lasketaan noi autot tuosta. Anteeksi, nyt kovasti. Eka on nyt tossa. Apteekissa käy. Nyt tuolla on joku. Menee. Sitten tulee toi stop. Stop juttu ja siitä käännetään oikealle. Se menee Rautajärvelle. Tästä näin. Tää tekee tää Luopion semmosen mutkan tässä vaan. Me tuot tultiin justiin. Näin. Hyvä. Kun matka on kulunut 7,1 kilometriä, käänny vasemmalle tielle pohjan tie. Kyllä uskoisin. Mun mielestä se oli kyllä ihan väärin, kun ihmiset hyvinkin on ajatettu.
siellä, koska pikkiä poikin sieltä Tampereelta ja hakee lääkkeitä sieltä meille. Sen sijaan, että menee sinne Tampereen tai sairaalan apteekkiin ja hakee sieltä lääkkeet suoraan. Se oli ihan väärin silloin. Se on kuitenkin, kun sieltä tulee niitä ihmisiä pitkin Suomeen, niin se on kamalaa sitten, jos ei joudu menee ja laitaisi toisia hakee lääkkeitä. Se oli aika pieni se edellinen apteekki. Että joo, niin oli. Se oli, mutta siellä oli kuitenkin sitä tavaraa. Sieltä sinä se säätelyä, mitä tarvitsee. Se on nyt paljon iso pitää. Se on yleensä ne reseptilääkkeet. Rappujen kohdalle vaan, niin ei mennä sitten mikään kivien päälle siellä.
raamipohjaa. Niin missä semmosia kiviä täällä? No siellä on valitettavasti, siellä on joku Tampereen taksi, semmonen matala mersu oli mennyt siihen ja mä en muista sitä. Jos tässä menee tohon rapuille asti, niin se sitten ei mennä sen päälle. Ei sitä huomaa, koska se on niin pieni. Joo, ihan hyvä tässä näin.